Oli kyllä absoluuttista fireä toi äskettäinen kauppareissu. Ja mikään Lovecraftilainen lingo ei riitä kuvastamaan näitä apokalyptisia tunnelmia, missä nyt kieriskellään. Olisi tarpeen laittaa pieni 19 minuutin munasessari tässä samalla tulille. Ja ostin kaikenlaisia paheita ja nakkipapukastiketta. Ja yritin tuolla lumessa tarpoa. Ja sitten jos sais nämä projektit ikään kuin tästä hoidetus, niin voisi ehkä köllähtää parin tunnin unosille. Sitä ei tietenkään tiedä, miten sellaisia asioita nykypäivänä meikäläisille sallitaan, mutta sallimuksen kautta eteenpäin. Oli muuten tosi kauniin näköisiä paprikoita siellä, semmosia kiiltäviä, virtaviivaisia hoikkia. Slenderman Ghost Paprika. Go motherfuckers. Täällä on kurkkuu ja tomaattia ja kaikenlaista, mitä väsynyt aamuvideo sisältää. Ja kaikenlaisia hyvyyksiä ja kahvinammeja. Ja älkää tippuko ainakaan alas. Alassuin kohti todellisuutta hän kirvoittaa. Kirpakalla kirvallaan ratsastaen, aamukasteen heittelehtivien pikimustien demonimuurahaisten häntä alati riivaamana. Jokin silti pakottaa pysähtymään ja tarkistamaan psyykemittarista, että ollaanko vielä järjissä. Se ei aina toteudu toi järjissä, en ole näissä astrogalaktisissa ympyröissä, me vain kaikki kadotamme itsemme yksi ajatus kerrallaan. Sit vaan motherfuckers to the beastly den of beasts. Eli ei muuta kuin olohuoneeseen. Miksiköhän suomalaiset käyttää niin paljon kirjaimia siihen, että jos sä meet den of wolves, niin onko se wolvesi olohuone vai mikä se silloin on? Silloin kun me rokataan, niin siinä on kaksi asiaa vaan tiellä. Rastat ja raistlinit. Silloin kun when I rock is it's something to see. Ja kenenköhän biisi se oli? Ei ainakaan Paul Oakenfoldin. Eikä varmaan Junkia XL:nkään. Onko se Chemical Protest? Silloin kun Chemical Protestin Dig Your Own Hole tuli, niin silloin keksittiin jännä genre. Tai no ei keksitty, mutta kuten Big Beat. Ja sitten Wipeout 2097 viimeistään mursi sen meille ikään kuin valtavirran tietouteen. Hyvä soundi. No hyvä soundi. Okei, mitä me ollaan niinku hourailemassa täällä? Tämä Hantasmal reality ei korreloi mun arkisen todellisuuskäsitykseni kanssa. Joo, meidän pakko vaipua. Täytyy mennä psykoosiin. Ei huvita jäädä puoliväliin. 19 minuutin muuna. Toxic Phantasmal Ranger. Like the aforementioned Den of Beasts, I also like to shed my cobwebs before afternoon. Katsotaas. Kakaa! Katmantuu vai kakaduu? Siinä vasta murhe, jossa porisevat tintopraskulttilaiset kokoon. Nyt fuckers, nyt teitetään munaa. Kun on vähän tätä väsyneisyyttä, niin täytyy varoa, ettei mene väärä levy. Ihmeessä mä voisin navigoida tässä. Katsotaan paljon kelloa. 19 minuutin muuna. 9.59, 10, joo.
7,59 eli 70. 70 on munat valmiit. Sitten minä teidät kiepautan tuntemattomiin sfääreihin. Täällä on niin kauhean ahdasta. Täällä on niin kauhean ahdasta täällä mielen sokkeluissa. Tulee vähän mieleen elokuva Jacob's Ladder. Tästä kaikesta valvomisesta ja todellisuudesta erkaantumisesta. Olisiko tuossa? Olisiko vielä about? About? Näin. Mulla on nytte kynnet just leikattu, niin silloin se paprika laittaa kyynelkaasua tuonne kynnen alle. Ja sen takia pitää olla tupla varuillaan. Täytyy leikata paprikat silleen syyhkysti ja laiskasti nyt sitten. Tosi toimii, kun ryhdytään. Sori, mulla ei ehkä ole enempää annettavaa. Mutta kun että väsynyt maailma. Lumessa tarpokaamme. Se paprika oli muuten sitten tän näköinen. Not bad, vaikka itse sanonkin. Laittaa siitä puolet tonne salaattiin. Sitten jos saisi ruvetaan pilkkoon nakkeja, mutta eipä mennä itsemme edelle. Tuo on välillä kyllä psyykkaavaa, kun toi koira haukkuu. Kuuluuko se sinne? Psyykkaavaa, kun toi koira haukkuu koko päivä. Eihän se tietenkään muuta, mutta itse kun on tämmönen työtön lusmu, niin siitä joutuu kärsii sitten täyslaidollisen välillä. Joo. No niin. Tai siis nää on näitä, tiedätkö, en mä sano yksinäisyyden kiroja. Vaan enemmänkin se, miten eksistaa. Siis jos te olette ammattisyrjäytyneitä, niin tekin tiedätte, että jotkut asiat rupeaa hiertää teitä jossain vaiheessa. Ja ne on semmosia yksilöllisiä kodin ilmiöitä. Et sit kun dwelling place, fyysiamme, on meidän oma asuntomme, niin totta kai siellä on tietynlaisia ominaispiirteitä, mitkä meinaa välillä niin kuin vaikeina päivinä mennä keskivertoa enemmän tunteisiin. Niin se on ihan normaalia. Kaikilla meillä on varmasti joku naapuri, ongelma, huono netti, näkyvyys, kaiku, tai ettei uskalla pitää meteliä määrättyinä aikoina, tai uteliaat naapurit, tai ihan mitä vaan. Niin jokaisella meillä pitkään neljän seinän sisällä, mikä olisi hyvä sana, atrofi tulee mieleen, lihasten surkastuminen, mutta olisiko ehkä psyykkinen surkastuminen tässä se more apt? Tuleeko APT siitä aptitude-sanasta? Mä en oikein osaa sanoa. Meillä on ensimmäinen missio tässä. Me ollaan jo tosi pitkällä. Tässä päänsärkyisen kimalteisessa omassa päivä kerrallaan ludicrous existenssissä. Siinä kelpaa kuin sätkytellä. Sätkytellä menemään. Tätä mä en. Tästä mä en tykkää. Sen takia laitetaan sitä oikein ekstra paljon. Miksi et lentänyt kunnolla? Kato, hattu lähti. Astronautilta lähti kypärä. Nyt se ei voi enää hengittää Marsin maaperällä. Time to launch him into the outer space. Niin, johan läksä saakeli. Rupes jotain tuossa tekonivel tuittuilee. Ei oo siis tekoniveltä. Lipsahti suusta. Haastakaa oikeuteen, jos tuntuu siltä. Okei. Let's go, motherfuckers. Meillä on
kunhan vappupallot tulee myyntiin, toivottavasti. Ai niin, no ei ne voi heliumin takia tulla kovin nopeasti, mutta mä sanon silti toivottavasti pian, vaikka mä tiedän, että se asia ei ole niin, että ei tulisi pian. Mitäs tuo oikein sähisee, kähisee, noin aamutoimet rähisee. Kaksi osaa missionista. Voi vitsi, mä olisin halunnut ostaa vähän enemmän tomskua, kun mä olisin halunnut syödä vähän pelkiltään, mutta mä jotenkin sitten luovuin hankkeesta. Mitä kävikään, kun luovuttiin? Hankkeesta täten luovuttiin. Joo, mä en varmaan kauaa pidättele teitä, mä tulin vaan kertomaan, että väsyttää ja tehdään nakkipapukastiketta. Tietenkin jos tuossa kamerassa ei olisi semmoista 27 minuutin limittiä. Niin, tai onko sitten tiedosto koko vai mikä joku FAT32 asia. En mä oikein tasku täsmälleen tiedä näistä, että mistä tämäkin asia sitten muodostuu. Hitto, se olisi hyvä se Röllin biisi. Laitetaanko? Sitä nyt joka kerta voi. Kato, joskus on pintajännite ei särry. Joskus ei pintajännite särry millään. Tää on fucked up. Toi on niinku fucked up silloin, kun pintajännite ei särry millään. Silloin pitää vaan yrittää elää ja kukoistaa. Vittu, mä haluaisin. Mennään kuvaamaan toi Island of Dr. Moreau, mut Ano-porukalla. Tiedätkö, kuvataan se uudestaan. Mä voin olla Marlon Brando, te voit olla ketä haluatte. Kuvataan jotain. Nekromantiaa, okkultismia. Laittakaa kuvaukset käyntiin. Kuvataan kesäisen ladan hyödyntäminen siirtolapuutarhan korvikkeena. Noniin. 70 on kananmunat, mutta jatketaan tässä näiden muiden askareiden parissa. Piti olla täällä jossain Flaming Onion. Tiedätkö, jos mä olisin se motskarijääpä, joka hyppää monen eri moottoripyörän yli, niin mun nimi olisi Flaming Onion. Voi vittu, onks mä misplaceannut punaisin? Nyt on kyllä Crooked Devil, jossa on niin paskan tempo tehnyt itselleen. Ja mä oon ollut niin sekaisin, että mä oon laittanut spagettikastikkeen kiekaappiin. Way to go, minä. Sitten katsotaan. Katsotaan, minkälaiseen pälkähään, sen pälkäneessä pälkähässä, niin minkälaiseen me joudutaan sitten seuraavaksi. Aloitetaan tää uusi ekskursio punaisten onionoidien maailmaan. Itsemme kohta rappiin, vähän niinku kanan rappiin, mutta itse rap, kun ei tavallaan jaksa olla hirveän sosiaalinen tänä aamuna. Oli semmonen kaamee lumimyrsky ollut ja satoja. Jotenkin semmonen vähän epätyypillinen fiilis tuli tuosta Veatherista. Sitten munat rupeaa kiehua tuossa taustalla. Isketään vähän pienemmälle. Storm. Se oli tosi outoa, kun Mega Man X:ssä mun mielestä sen yhden vastustajan nimi oli Storm Eaglade. Että se oli niinku Eagle ja Ed. Oot sä niinku Eagle Ed? Vähän niin sama kuin Fright Nightissa on Evil Ed, joka kokee akuutin ihmissudeksi muuttumisen ja sitten ei viittikään kertoa. Spoilasin jo vähän, älkää siis kattoko, pilasin just Fright Night-elokuvan teiltä. Aivan loistava vampyyrifilmi, se 80-luvun Fright Night. Se on aivan saatana hyvä. Muistaakseni oli muuten, onko Marco Beltramin soundtracki, eli se joka teki tidin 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 tididin, ja se kyllä kuuluu, näkyy, kuuluu ja tuntuu. Marco Beltrami on kyllä vitun kova täsmänero, mutta semmonen ehkä vähän one hit wonderi vika mun rajatun tietämykseni mukaan.
kaikkein paras One Hit Wonder-ukko on se, kenen nimeä mä en muista, joka on säveltänyt Bloodsportin instrumentaaliosuudet siitä soundtrackista. Se on huikea. Sen nimi saattoi olla muuten Herzog kanssa. Et se on tosi outoa, että se ei ole Werneri, mutta se saattoi olla Paul. Niin tota Bloodsportin soundtrack, niin se on niin fireä. Se on melkein yhtä fireä kuin mun tämänpäiväinen kauppareissu. Kuunnella vähän Paul Herzog ja Bloodsportin Syöver Duiskehissa. Tässä tuli nyt tämmönen Red Onions Storm Airglade. Sitten what the fuck vielä? No tietenkin tämä kapinen mutti. Tuosta. Semmonen tämmönen kapinen koira. Rebellit pitää käännyttää, joten heidät pitää ensin riisua sotisolastaan. Wentos hetki. Tuli vähän tota Dust of Nevermore. Tuli vähän tämmöstä Dust. Semmonenkin biisi on kuin Dust, Dust, aha, aha. Ja sen biisin tekijä on Marlo, joka esiintyy siis lyhyesti tossa Free, tai siis sehän on pääosassa siinä Freestyler niinku musavideolla. Se rastajäbä, joka kelailee minidisk kaukosäätimellä niitä tanssijoita edestakaisin ja muitakin sivuhahmoja. Niin sen nimi on Marlo ja se on tehnyt semmoisen junkkabiisin kuin Dust, Dust, aha, aha, tai jotenkin silleen se meni. Kannattaa sekaantua, kannattaa mennä rabbit holeista alas ja selata näitä keissejä, jos keissit kiinnostaa. Mua kiinnostaa vain yhdenlaiset keissit ja se ei varmaan tule kenellekään yllätyksenä. No niin, sitten olkaa olla Pork and Rappiupissa. Kato, kun on siisteä nokea. Tiedätkö, Perishead Nokireality tulee kolkuttelee ovelle, mitä sä silloin teet? Se oli mulle ensikosketukseni sanaan Perishead, kun mun Final Fantasy partyni otti dunkkuun siellä helvetin alemmilla syövereillä FF4:ssä, kun mä olin vielä kuriton 13V kakara, mikä mähti menemään, niin totta kai mut nöyrytettiin ennätystahtia. Mut nykyään voisi olla ihan legit Final Fantasy Pro. Pitäis pelata se kyllä uudestaan se FF4. Joo, ihan just laitetaan tota teidät yöpuulle, voispa mutkin laittaa ikuinen unettomuus. Välillä tulee vähän semmonen Edward Norton Fight Club fiilikset tästä eksistenssistä. Ihan just laitetaan teidät unille. Mä nukutan teidät pahemmin kuin Mike Tyson nukuttaa Jake Paulin. May, June and July. Onko se nyt June vai Juli? Old Man Power on tosiasia. Mut on ne kyllä pelannut sen julkisuuspelin mahtavasti, että ovat osanneet vetää oikeista naruista. Sitä ei todellakaan käy kiistäminen. Tässä on nyt tosi paha tää... Onks tää jotenkin huono? Mun posture on paskaa, venas. Invader Simissä sen sijaan oli semmonen olento kuin Postulio. Siitä teille kredut, jos olette muka kattonut Invader Simiä. Ette saleo. Mitä tätä vaivaa? Ihan kummallinen. Kato. Ihan kummallinen. Ei meinaa mitenkään. Onpa outo. Kyllä sehän maistuu sille itselleen. Mitähän mulle on käynyt? On käynyt eksistenssin. Vai mikä sen Paul Verhoevenin, vai onko se Verhoeven? Kuka on se body horror jätkä? Verhoeven vai... Miten mä en nyt muista? Kuka on ajanut kärpäse 80-luvulla? Ei oo Verhoeven. Onko muka? No en mä jaksa miettiä. Kyllä te tiedätte, että mä tiedän, mutta mä en vaan nyt muista sitä. Onpa kummallista. Kato tätä. Tää ei shreddannu ja tää on jotenkin vanha. Maku on silti fine. Kyllä mä oon vähän nyt häiritse. Ei se voinut olla Paul Verhoeven, joka on Existence. Onko se tehnyt Videodromenkin? Eikä se Scannersia oo tehnyt. Nyt puhutaan jo eri äijistä vissiin.
Different kind of guys. Maistetaas nyt, ettei toi porkkana spoileroinut tätä koko juttu. Sit mä oon kyllä vihanen, koska jos tää menis tän takia vituiksi, mun kauhea uuttera herääminen, niin sit mä kyllä vetäisin tantrumit. Joo. Venaa ihan pieni napakkuus. I can dig it. Tiedätkö muuten, missä leffasta tulee toi Mad Max 2:n pahis kylään? Tietenkin Weird Science-elokuvassa, kun se summanoi ne, että se poika oppisi puolustaa itteensä, niin siinä tulee toi Mad Max 2:n thug pyörällä ovesta läpi, kun dimensiot kollaidaan. No niin, salaattia. Ruokaa, kananmunaa. Mä oon teitä riivannut jo 21 minuuttia. 70 piti olla kananmunia valmis. Ei, 80 kun mä saan. 4 minuuttia. Ok, sit vaan nakit. Nakit pannuu, riisivesi kiehumaan ja näin poispäin. Videokin pitää uploadaa teidän aamuanne sulostuttamaan. Video saattaa olla kuvaajan järki saattaa olla mitä vaan silloin, kun sinä tätä videota katselet. Ja mä toivotan teille vaan mahdollisimman mitä rakkainta, seesteisintä aamua, itsenne löytämistä ja sisimpien voimavarojenne todellista käyttöönottoa. Eihän sitä oikein muuta voi kenellekään toivottaa. Näinä harmaina aikoina. Fuck it. Yes. Kananmunalliset huomenet täältä tähän ja nähdään taas jossain todellisuudessa, jossain muodossa. Kiitos, että katselitte ja hei hei.